tosi harvoin on semmoisia niin kuin vapaa-iltoja tai vapaa-hetkiä itsensä tai kavereiden kanssa, niin sitten on ihana saada laittaa ykköset päälle. Mutta mä en ehkä sinänsä, niin kuin, se ei ole, ehkä mä en yritä kertoa sillä mitään, että se on vaan semmoinen itselle ihanaa, että on niin kuin erilaisia hetkiä päivässä ja arjessa.